Nonni! Mökkitie tulee siihen. Pistetään radio kiinni ja tästä lähtee nyt se videopätkä. Nyt kerron, kuinka nämä suurin piirtein nämä videot tehdään. Mikki on vaan nyt siellä kännykässä. Olisin voinut tietysti mikittää senkin, mutta en tee sitä. Eli ajatus lähtee aina, että jaa, tosta voisi teille näyttää. Nyt siinä on nyt kaasareita. Siinä on Jammun kaasari pöydällä. Tää on nyt tämmönen puolilavastettu homma. Niin ensinnäkin tässä vauhdissa mietin, että mitä ja kuinka. Sitten rupeaa katselemaan. Kamera on yleensä tossa, kun kuvaan tässä pöydällä. Täällä. Se on nyt paikasta kiinni, mutta tällä kertaa nyt tehdään näin. Sen verran esivalmistelin, toin tuohon tuollaisen valon. Näitä on välillä enemmänkin tässä näitä valoja, että valo on. Kun sitä parempi kuvanlaatu, mitä enemmän valoa. Ja paras valohan on toi vallitseva valo, mikä on tuolla ulkona. Mutta sitä me ei nyt saada tähän, niin nyt mennään näillä. Ja sitten mulla on tässä nyt vielä sellainen ongelma, että täällä on hehkulamppua, neonputkeja, kaikissa on eri värilampuja. Ja ihmisen silmähän on ja pää on niin viksu, että se osaa säätää värilammat ja valosuudet ja, tai valotukset ja kaikki. Et sen takia se on, kun katsellaan niitä videoita, niin se on vähän semmoista, että ei toimi ja ei ole hyvä. Ja nyt laitellaan vähän kameraan korttia. Käyttää tämmösiä tämä Sony. Ihan omat korttinsa. Se sinne, akku paikalleen. Käytän aika usein tässä tota verkkolaitetta. Tässä kamerassa. Noin, villa päälle. Pistetään sinne tälli kameraan. Katsotaan se oikeaan kohtaan. Ja sitten vielä suurin piirtein suoraan. Noin. Ja viimeksi on kuvattu pihalla. Niin nyt katsotaan värilämmöt. Tässä kamerassa niin täällä on white balance ja täällä on valmiita tälle. Ja sit voi ottaa sillain, että se zoomataan nyt tonne seinään. Ja otetaan tänne värilämpö tuolta valkoisesta seinästä. 3700 kelviniä, sano hän. Ja mulla on tässä nyt sellainen ongelma. Ongelma, kun ei ole ihan suorassa, ei se ole ongelma, vaan se, kun toi seinä on tuolla valkoinen tuolla takana, niin se ei ole oikein hyvä juttu. Se on vähän hankala. Kontrasti on aivan jäätävä. Mutta toisaalta se on hyvä ja toisaalta se on huono. Sitten vaihdellaan vähän, käännellään valoja noin, että se osuu naamaan, niin mun lärvi näyttää paremmalta. Tää on tällaista kikkailua. Ja sitten kun katselee noihin valoihin, niin ei enää hetken aikaa yhtään mitään. Mulla on tuolla lisää valoja. Mutta ne valot, kun mä saan tämän pajan kuntoon, tää pöytä siirtyy tonne perälle, saan kauempaa kameran, saa polttoväliä paremmaksi, kun ihmisen silmän polttoväli on noin 50. Niin kun kuvaa tuolla, että saa tuon kameran zoomattua sinne 50 sen polttoväli, niin kaikki näyttää teille siellä kuvassa paremmalta, kun se on se silmän polttoväli, niin kaikki mittasuhteet on silloin oikein. Toivottavasti mä nyt selitin oikein. Sitten mulla on tässä mikrofonit. Nyt mikitetään. Siinä on vastaanotin ja siinä on lähetin. Lähetin tohon. Taikka johonkin. Taikka sitten jos käytetään lavalieriä tuommoista nappia, niin se pistellään sitten. Siihenkin on jutut. On opetettu kuinka pistetään miehille ja naisille. Siinä oli tyyliero. Laitetaan mikki kameraan. Kamerassa on oma mikki ja sitten mulla on tää, eli tää langaton mikki, niin nää on sillä lailla laitettu, että kamera kuvaa
Mä pistän kamerankin nyt päälle, niin otetaan äänet nyt tuolta. Noin. Siihen noin, niin saadaan synkattua nämä. Niin kamerassa menee toinen ääni raita kameran mikillä ja toinen täällä langattomalla. Eli mulla on siellä backup, että jos ne äänet häviää ihan kokonaan, niin langaton mikki tulee joku, niin on ainakin joku täällä. Noin. 41 minuuttia mahtuu kortille, siellä on kaikkea muutakin jo valmiina. Tällain tää lähtee tää homma tästä käyntiin. Ja tässä minä nyt sitten rupeen ruuvaan. Eli periaatteessa tästä lähtee nyt se kuvaaminen. Hyvää iltaa, meet pörjäre. Tänään on vuorossa kaasuttimien huoltoa by Yamaha. Valmiiksi tässä jo purettuna. Tarkistetaan kohon korkeutta ja suuttimet ja katsotaan yleiskunto, että on kunnossa ja tiivisteä kunnossa. Siinä on tyhjä käyntipuolen suuti ja tuossa on pääsuutin. Ja Yamahassakin pystyy näissä niin bensan pinnan korkeutta säätämään. Tuossa on metallinen tuommoinen liiripake, mikä painaa sitä neulaa. Niin sitä pystyy vähän vääntämään, niin saa tätä kohon korkeutta säädettyä. Näin. Pistetään tämä kaasari nyt kasaan. Tämä on tarkastettu jo. Ja niin kuin sanoin, niin tämä on tämmöinen tavallaan vähän niin kuin lavastettu tilanne. Nämä kaasarit oli jo katsottu, mutta yksi juttu muuten voisin tässä. Aina tulee kaikkia mieleen kaikkia juttuja, niin voi kertoa tässä. Muistakaa, Jammun kaasareissa on tämä kumitutti tuolla suuttimen päällä. Se pitää olla siellä. Kattokaa, ei mennyt. Meni. Tällain mä näitä väännän, näitä juttuja. Kattokaa nyt, kun osu kohdalle ja noin päin, kun sinne tulee toi ryyppymekanismi. Näin. Ja tämä nyt on tämmönen hyvin yksinkertainen juttu, kuvataan pöydän ääressä. Mä monesti kuvaan nää sillain, että se tulee yhdellä kertaa, että mun ei tarvi kuvata näitä niin kuin moneen kertaan. Mä oon miettinyt sen suurin piirtein, mitä kuvataan. Jutut tulee ihan tuolta jostain takaraivosta. Ne vaan tulee. Välillä pätkii, niin kuin tiedätte, niin kuin yhdellä jos toisella välillä ei jutut oikein. Eikä ole semmoinen päiväkään, että ei aina ei irtoa. Mä yritän nyt vähän olla viihteellisempi. Tässä on vähän ollut semmoista pientä nikottelua sen suhteen. Eikö ei aina irtoa? Mutta kyllä se tästä. Kevät koittanut on. Tampereella oli, hei, tämä on siis ensimmäinen päivä huhtikuuta, eli aprillipäivä. Nyt ei tule aprillipilaa, mä voin pistää sinne sen yhden aprillipilan, niin voitte muistella muutaman vuoden takasta. Se tehtiin ammattilaisten kanssa, mulle lähetettiin WhatsAppiin teksti, ja nimeltä mainitsematon ammattilainen oli käymässä silloin verstaalla, siis kuvausalan ammattilainen, hänellä on tuotantoyhtiöt ynnä muuta, tekee isojakin juttuja. Hän laittoi kameran siihen ja laittoi mulle sen tekstin WhatsAppiin, sanoi, että muotoiltiin se siinä niin kuin äkkiä kahvia juoden muistaakseni suurin piirtein. Ja sanoi, että istu tohon, missä olet aina ollut ja aina teet noin juttus ja anna tulla sen tekstin sieltä, että älä mieti enempää, että sä osaat tämän kyllä. Silloin se tehtiin, se aprillipila. Mä pistän sen tämän jutun loppuun sinne. Videoehdotus tulee siihen teille, niin voitte katsoa sitten sen, kuinka tehtiin aprillijuttu. En näytä sitä, kuinka se tehtiin, vaan että voitte katsoa sen. Se oli se koronarajoitusjuttu. Muistaa joku varmaan katsonut sen. Näistä tiivisteistä
semmoinen juttu, kun täällä on kumisia tiivisteitä näissä kaasuttimissa. Kun tämän aukaisee ja tämä on ollut niin sanotusti käytössä, että täällä on polttoainetta, niin nämä tiivisteet turpoo. Ja se näyttää siltä, että toi ei ikinä mene enää takaisin paikalleen. Se on niin turvoksissa tämä tiiviste, että se on niin kuin yli pitkä joka suuntaan ja se ei mahdu sinne. Antakaa sen olla, lämmitelkää sitä. Se bensiini taikka mitä siellä nyt sitten onkin bensana ollut, on se sitten pienkonepensaa tai tavallista, niin se imeytyy tähän kumiin ja tämä turpoo. Antakaa sen haihtua sieltä ja kuivua. Jätätte ne vaikka yön yli siihen pöydälle leväälleen, niin aamulla se sopii sinne jo. Tämä on myös sellainen asia, mistä en ole muistanut kertoa. Ihmiset on ihan, että ei jumalauta, nyt meni tiivisteet uusiksi. Ei me. Se haihtuu sieltä sen este siitä kumista ja sitten se sopii. Ja tämä on tuommoisen 450 Yamahan kaasuttaja, niin näytetään täälläkin. Täällä on nämä reijät tuolla ja tuolla, mikä liittyy nyt siihen niihin alakierroksiin. Ja näytetään toiseltakin puolelta, sillain, että tulee valo jostain, katsotaan, niin kun kaasuläppää aukaisee, niin tämä ensimmäinen on aina auki. Ja sitten tuolla on kolme lisää, tuo kun rupeaa läppä aukeaa, niin sieltä tulee. Ja sitten kun se on kokonaan auki, niin sitten tulee täältä yläkierrosten reiästä. Eli ne kaikki pelaa yhteen. Jos alapään säätö ei ole kohdallaan, niin se ei pelaa kunnolla. He tekevät yhteistyötä. Niillä on YYA-sopimus. Täällä on yksi prikka, mä en tiedä mistä se on. Mä en hajuakaan, mistä se on tuohon tullut. Ja missä se on ollut. Näissä ruuveissa on aina prikat niin kuin tollain mukana. Näin. Näin tämä tapahtuu näiden juttujen tekeminä. Toivottavasti tuo kännykässä riittää kapasiteetti. Ei se sammu kesken kaiken. Mä käyn kattoon kohta. Tää kamera tekee... Oliko 10 minuutin pätkiksi tekee tän aina. Pistää vaikka tohon, mä kurkkaan tuon kännykän, että se siellä vielä toimii. Kyllä, vain 12 minuuttia kuvannut se. Tää varmaan rupeis oleen tässä. Ja tämähän nyt on niin kuin esimerkkinä vähän sillä lailla huono, että tämä on tämmönen tavallaan yhdellä otolla. Tehdään tämä terveisiä vaan otolle. Yksi otto vaan tarvitaan tähän hommaan. Niin. Tässä ei tarvi nyt kauheasti pelata sen kameran kanssa, mutta nyt me kuvataan nyt jotain ihan muuta. Vaikka ulkona jotain tehdään, jotain hommaa ja sitä pitää näyttää 10 eri asiaa, niin toi kamera pitää tällätä aina uudestaan, katsoa kaikki valot, mistä tulee valo, näkyykö se, tarvitaanko lisävaloa. Niin se on sen vartin 20 minuutin jutun kuvaamiseen saattaa mennä tunti taikka kaksi. Ja sit jos se joutuu vielä ottaa moneen kertaan uudestaan, että joku meneekin niin, että kun ei pitänyt näin mennä, niin siinä kuluu aikaa. Ja sehän on vasta sitten kuvattu. Toki olen itse sillain mukavassa asemassa näiden kanssa, että näitä vaan tulee. Nämä vaan niin kuin tulee täältä kuin oksennus nämä jutut. Mun ei tarvi näitä ihan kauheasti niin kuin ähdätä ja miettiä. Pistän vaan kameran siihen ja katon äkkiä, että se on tällissä. Ja aina ei tule priimaa. Pahoittelut siitä, mutta voi aina huvita. Siis kuvan jälki. Ei ole aina sitä, mitä mä haluaisin, mutta se on välillä olosuhteista johtuvaakin. Ja välillä sitten, että ei vaan huvita. Se on nyt kaasari siinä kasassa. Ja tää on sellainen versio, missä on tämä uudenmallinen ryyppysysteemi. Pistetäänpä se ryyppykin ja varmistetaan, että mä tässä kun höpöttää, niin välillä unohtuu asioita. Voitteko uskoa? Näin. Ja nyt kun tavallaan juttu on nyt saatu kuvattua, kelle mä nyt puhun ihan sama, mille kameralle, niin nyt
pitäisi näyttää niitä lähikuvia. Joko ne kuvataan tuossa, kun kuvaussessio on niin kuin menossa, että mä kuvaan ne, taikka sitten nyt mä avasen tämän kaasarin tästä uudestaan. Mä halusin näyttää nyt esimerkiksi vaikka täältä sen, kuinka se koho säädetään, että ihmiset näkee lähikuvan siitä, että mistä se nyt otetaan. Niin minä avaan tämän nyt uudestaan. Niin te mietitte siellä nyt, että olisiko se ollut helpompi ottaa tuossa välissä se lähikuva. Toisaalta joo, mutta toisaalta se katkaisee taas sen jutun tyhmästi. Ja mä joudun ton kameran tällään taas uudestaan. Kun ne lähikuvat pitää saada niin, että niistä oikeasti näkeekin jotain. Ja niin, mutta kun tää oli tää versio, niin hetkinen mun riittää, kun mä otan sen tosta irti. Noin. Jaha. No tule nyt sieltä. Voi äite, eikö se nyt tuu? Tule. Noin. Sinne ruuvit ja kaikki. Noin. Se siihen nyt auki. Noin. Ja sitten mä pistän ton tohon. Ja sen takia mulla on usein tässä tämmönen joku valkoinen juttu, niin se näkyy paremmin. Nyt kamera seis. Noin. Sitten otetaan täältä. Zoomataan kamera oikein lähelle. No. Käännetään näyttö noin. Pistetään. Täällä on tämmönen nappi, mistä mä saan noi tarkennuskohdat näkyy punaisina hehkuun, semmosina punaisina pisteinä. Voin näyttää. Otetaan tämä täältä nyt näin siksi aikaa. Niin täällä näin nyt sitten me nähdään, että tarkennus on nyt tuossa kohteessa. Tämä on niin tärkeää, että te näette sen tarkasti. Noin, otin ne pois. Sitten mä lukitten tarkennuksen. Noin. Mä lukitten valotuksen. Ja nyt mä menen käsikäytölle tuossa valotuksessa ja mä otan sinne valotus. Alueen semmoisen, tulee semmoisia raitoja tonne sitten, kun rupetaan. Toi on se merkki, että rupeaa valotus olemaan niin kuin meneen puhki. Ja viedään se tuohon rajoille. Otetaan pikkusen auki. Noin. Ja sitten mä käännän näytön. Oho, sori, toisin päin. Nyt mä näen tonne. Ja tää on se, mistä mä aina välillä natkutan itsellenikin, että kun että mä katselen sitä näyttöä. Siitä ei kuulu katsella. Kameraa, linssiin pitää katsoa. Otinkohan me tuossa jossain? Varmaan. Noin. Ja tota niin, kamera pyörii siitä. Ja tämähän helpottuu huomattavasti, kun tässä on joku, joka kuvaa. Ja nyt tämän valon voi kääntää myös vielä tänne. Noin, niin saadaan vielä enemmän valoa. Ja tällä lampulla on se hyöty, että ihon väri tulee tällä nyt. Tämä on sen värinen. Värilämpö on semmoinen, että näyttää niin kuin paremmalta kuin oikeasti onko. Tässä näkyy nyt se systeemi, mistä puhuin. Tuossa on tämmöinen metalliliiripake. Ja se pensan pinta, niin tämä koho on tämän... Missä se tossa se näkyy? Tämän pinnan kanssa tasoin, samassa linjassa. Niin tätä voi täältä ottaa pikkusen sormia vasten sen ja vähän tosta painaa varovasti alaspäin. Niin sitä voi pikkusen passata, että se jää oikeaan korkoon nyt. Noin. Sillain säädetään pensan pintaa näistä kaasareista. Ja tuossa on se kumitutti ja sen alla on se tyhjäkäyntisuutin, alakierroksien suutin. Ei se ole varsinaisesti tyhjäkäyntisuutin, se on alakierrosten suutin. Käytetään vähän väärää sanaa sillä, mutta taikka nimeä. Eli se on mukana, se niin kuin määrää sieltä kierroksilta sen alkupään ja sitten tulee sit iso suutin mukaan ja sitten ne on yhdessä, kun mennään ihan täysin. Näin.
kuvattiin siitä yksi lähikuva. Ja tässä nyt kuvattiin tämmöinen yksinkertainen juttu. Näin. Nyt mä olisin voinut tuohon tehdä tuon loppuhommankin saman tien. En tehnyt. Noin. No niin. Ja valot takaisin suurin piirtein niin kuin oli. Noin. Ja meidän unohtuu fokus ja tarkennus takaisin ja aina kamera päällekin vai. Noin. Näin. Ja noin. Tällain nämä suurin piirtein menee. Tämä on tämmöinen nyt lyhyt oppimäärä tästä. Katsokaa. Mä en ole herännyt vielä. Mä lähden kohta testaan, kuinka Porsche Cayenne jaksaa vetää kärryä. Käyn hakemaan mun Kian tähän tallille ja ehdään sen. Auto käy kyllä ja liikkuu, mutta siinä on sellainen pikku vika, että sille ei voi ajaa paljon. Siellä niin pikkusen tulee tuonne järjestelmään painetta, jäähdytysjärjestelmään. Vika on tiedossa ja osakin on. Ja. Mutta mä otan sen tähän, se on tuo kaveri hallin pihassa, mutta mä teen sen mieluummin tässä. Tässä kun sen saa tässä kaikessa rauhassa ruuat. Siihen on samalla vaihdan kampuhan Stefan ja oven kahvan ja kaiken näköistä pientä. Sehän on ollut pitkään ajamatta, niin siinä on semmoista kaikkea pientä. Noin. Ja nyt tullaan siihen vaiheeseen sitten, mikä sanoin, että se loppujutun olisi voinut kuvata tuohon samaan. Tää oli nyt tässä välissä tämmöistä touhua. Kun ne lähikuvat on otettu ja kaikki sen lopetuksen olisi voinut kuvata siihen samaan, mutta tehdään se nyt näin. Se tulee milloin mitenkin. Silloin viksattiin ja putsattiin ja pudettiin ja kasattiin ja ehjättiin Yamahan kaartti. Aika yksinkertainen laite, vaikka näyttää hurjalta ihmeelliseltä kikkarilta. Ei mitään kummallista hänessä. Ja tosiaan seuraavaksi tehdään oikeita töitä. Tää oli tämmönen juttu. Nyt mennään editoimaan tää ja pistetään sinne linkkejä. En tiedä mitä linkkejä tästä voisi laittaa. Jotain ehkä katsotaan. Voinko etsiä vaikka jonkun PDF-tiedoston. Te voitte katsoa sieltä säätöjä. Tai jotain. Mutta tällainen se laitettiin. Tuosta voi tilata ja tuonne tulee kuvauslinkkiä ja se on moro peutelka. Näin se menee tämä homma. Toivottavasti tässä nyt on teille jotain iloa näette, että kuinka tämä homma menee. Tämähän on tässä niin kuin hyvin yksinkertaista ainakin mulle. Ehkä johtuu siitä, että näitä on muutama tullut tehtyä. Mä puran vehkeen, vaihdan mikit pois, takaisin laturiin koppaansa. Äänet on nyt teillä siellä. Noin. Siinä. Ja nyt otetaan tuolta kortti pois, akku pois. Se muuten tyhjenee, jos se jää sinne. Noin. Toinen akku lähtee lataukseen. Näin. Seuraavaksi ollaan sitten tuossa työkoiran ääressä ja tietokoneen ääressä. Mulla on tulossa uusi tietokone ja toi on sen verran jo iältä toi. Rakennellaan vähän parempaa. Nonni. Ystäväiset, olemme saapuneet pyhimpään. Ei myhimpää, vaan pyhimpää. No ei vaan, ei tämä mikään niin pyhää, mutta siinä olisi editointiohjelma auki valmiiksi. Ja ihan tuommoinen normi PC ja editointiohjelma kellä mikäkin. Ja kajarit on nyt tuo takana, kun tässä on nyt vähän muuttuu nämä mun vehkeet. Tässä
on muutosten tuulet puhaltaa. Tässä on ison kameran kortti. Sille on Sonylle tämmöinen oma lukija ja ihan omat korttinsa. Ne lykätään sinne. Ja se avaa sen mulle tämmöisen näkymän nyt sitten. Ja sieltä aukeaa tämmöisiä tiedostoja. Täällä on muinakin päivinä kuvailtuja juttuja. Ja tota niin, avataan täältä nyt vaikka tuo tuosta ja esikatsellaan tosta pätkä. Vähän on hitaalla taas, ei ollut oikea. Se oli jammujuttua, ei meidän sitä pitänyt katsoa, kun meidän piti katsoa vissiinkin, kuulkaas. Toi ensimmäinen päivä. Aprillipäivä. Näin. Täältä se irtoo. Eli toi pätkä, mä otan tuolta tommosen kansion auki kuin Sony Raaka. Mä oon tällainen nää laittanut. Ja mä en pyörittua ja kopioi liitä leikkaa, mä veen näin ne. Otetaan tosta toi toinenkin. Toi on samalta päivältä, toi on siihen se jatko. Noin, se siirtelee, menee piuhaa pitkin tuolta USPin kautta, niin kestää hetken, kun ne sinne siirtyy. Ja tota niin, tämä on nyt hyvin lyhyt otanta. Tähän tulee, no sieltä, siis kännykällä kun kuvaa, niin sieltä tulee nyt sitten osa pätkistä, mutta ei tässä montaa klippiä ole. Ja sitten kun mietitään semmoista pätkää, että sulla on vaikka 50 klippiä, eli tämmöistä kuvapätkää. Ja sä rupeat niitten kanssa hieroon tässä ja sit yrität saada siitä vielä sen katseltavan, että siinä on joku johdonmukaisuus siinä tarinassa. Ja tänne leikkaukset oli se edes jonkunlaisia, ettei tarvi ristikuvia tehdä joka paikkaan. Voin kertoa niistä tässä samalla. Ja tota niin, että ne äänetkin menis jotenkin ja kun on monesta äänilähteestä ja monesta kamerasta kuvaa, niin aina vaan vaikeammaksi menee ja kauemmin kestää. Että semmoisen 2,5-tuntisen elokuvan leikkaaminen, kun sitä oikein leivotaan, niin se ei ole mikään ihme, että se kestää ja maksaa. Siinä menee jollain tupakkia ja kahvia paljon. Näin. Eli siirrämme kortilta ne nyt tietokoneelle tänne kansioon, tänne Sony Raaka. Kansioon, ton voimme sulkea pois, jätämme tämän tähän. Ne on nyt siellä, tuossa. Nyt värjään ne molemmat ja mä raahaan ne vaan tänne. Ne on nyt täällä klippi-ikkunassa. Sinne ne tulee kohta. Ja tuolla näkyy sitten, tuolla on histogrammit, eli värit ja valotukset. Se on histogrammi tuolla. Videoskopes. Ja tuossa on äänet. Ja meillähän on nyt tässä ääniraitoja sillain, että mä käytän tuossa kamerassa niin, että tuota kuulokkeen pois siitä. Menee tänne langattomalta mikiltä menee toiseen raitaan ja toinen raita tulee kameran mikistä. Eli mulla on se backup, että siellä on edes joku äänet, jos joku pettää, yleensä ei ikinä molemmat. Niin, no, niinkin on kyllä käynyt. Mä oon mestari, mulla voi käydä ihan mitä vaan. Niin, tämä otetaan nyt tänne, tämä raita. Se näkyy siellä ja tossa on äänet, menee tossa. Noi säkkyrät ja kuva tietenkin tossa noin sitten. Ja toi on esikatseluruutu. Se ei ole nyt full HD:tä tässä vaiheessa, kun se pyörii tässä sukkelammin käytää editointi, kun ei ajeta kauhealla laadulla niin sanotusti. Ja nyt kun mulla on siellä, toi on se langattoman mikin ääniraita, toi ylempi käppyrä ja toi on kameran toi toinen raita. Ja tota niin, me voidaan täällä nyt mennä tänne äänimikseriin tuonne. Sieltä painetaan noin, niin se teki siitä stereon. Ja avataan volumensäätö
lukko ja vedetään toi kameran backupiaan ihan pieneksi sinne. Mä en ota sitä kokonaan pois. Mun mielestä se on kivompi, kun sieltä kuuluu vähän jotain yleisääniäkin. Ja yleisääniä voi nauhoittaa just tällainen, että on kaksi mikkiä, kameran mikki ja sitten tämä, mikä mulla nytkin on tässä tämmönen kamerassa, tämmönen langaton mikki. Maksaa muuten jonkun 30 euroa tämmönen langaton mikki kännykkää. Käytää muuhunkin. Menee suoraan USB-C:n kautta. Toimii. Ei tarvi kuin pistää kiinni päälle, niin se on siellä videossa tämä ääni. Näin. Nyt meillä on siellä se ääni. Ja me pistetään tosta nyt pyöriin sitten. Näppäimistöäkin voi käyttää. Enterillä lähtee pyöriin ja pysähtyy ja spacella palaa takaisin ja lähtee siitä, missä oltiin esimerkiksi. Ja nyt tarkistetaan tässä vaiheessa volume. Eli kuinka korkealle nostetaan nyt, että te kuulette jotain. Tuonne se menee pikkusen, mä käytän, että se käy pikkusen tuo, ne piikit pikkusen ylitten, niin kuuluukin jotain. Noin. Vastattiin teksti. Näin. Ja se on siellä. Ammattilainen oli käymässä silloin Verstaalla, siis kuvausalan ammattilainen. Hänellä on tuotantoyhtiö kyllä. Näin. Näin, se olisi nyt siinä ensimmäinen klippi ja on ääne katsottu. Ja nyt kun minä tiedän, että nämä on niitä, nyt selitän teille, kun siellä kamerassahan nyt se vaan katselette tätä, mitä mä teen. Niin tämä on nyt se ääniraita, minkä mukaan mä menen. Ne on, tuohan tällit kaikki mulla valmiina aina samat. Niin mä kerran säädän tässä nyt sen äänen noin, niin se on nyt mun mielestä hyvä. Mä monesti käytän kuulokkeitakin, niin kuulee vielä paremmin. Paremmin sen, ja mä käytän aina kaiuttimissa tietokoneissa kaikissa samaa volumea. Mä voin käydä vaikka YouTubesta katsoa jonkun videon ja verrata, että mulla on samat volumet koko aika, että joo, se on ihan hyvä, se kuuluu sieltä selkeästi hyvin. Tai ees jotenkin. Näin tämä hommat käy. Ja tota niin, sitten. Kun sieltä kameralta otetaan nyt tähän sitten niitä klippejä, niin katsotaan se sitten erikseen, kuinka se tapahtuu. Taikka, siis minä otan sitä kännykästä, pistän kännykän tänne ja ajan ne samalla lailla tonne kansioon ja siirrän ne tänne. Ja siitä mä rupean leipoon sitten sen lopullisen jutun. Eli tällainen tämä niin kuin tapahtuu. Nyt mä pistän, tosta otetaan, siirretään tota aikajanaa tuolla ja otetaan tuolta raahataan toi toinen klippi tuohon perään. Klikataan se noin, että se ei tee enää mitään hassuja, kun tässä on kaikkia pikatoimintoja, niin jos se jättää tuollainen, että on kaikki keltaisena, niin siinä saattaa olla 3 niitä yhtäkkiä päällekkäin ja vaikka mitä. Ja sitten tässäkin ohjelmassa niin on semmoisia tämän äänen kanssa semmoisia juttuja, että voidaan suurennetaan rullalla tämä aikajana niin kuin venyy, eli saadaan pienempiin osiin tämä. Eli tuolta on ääniraita nyt klikattu ja sitten Shift ja V. Se tekee tuollaisen äänilinjan tuonne. Ja mä haluan vaikka tosta nyt. No. Anna se. Tosta nyt pätkän äänistä pois. Tai haluan, että ne kuuluu paremmin, niin mä Shift ja V, niin se antaa tuon raidan sinne, tuplaklikataan siihen kohtaan nyt, se tarvii 4, että me saadaan se yksi kohta nyt äänestä muokattua. Nyt meillä on tuommoinen auki, noin, ja sitten me voidaan myös tehdä näin sille äänelle. Siihen nyt auki. Näin. Ja sitten se saadaan sieltä niin kuin ihan pois kokonaan se ääni. Ja siihen nyt auki. Ja sitten näin. Mä pistän ton tohon ja sen takia mulla on usein tässä. Ja sen jälkeen voidaan tosta niin nostaa se äänen taso sitten vielä ylemmäs. Voidaan muokata sitä ääniraitaa eri kohdissa. Ja jos siellä on jotain, mitä me ei haluta sinne, joku aivastaa tai pieräsee jossain ohimenne, niin voidaan
tuolta äkkiä ottaa se yksi ääni pois. Taikkapa äänen pätkä. Siinä on semmosia systeemeitä tässä. Mutta meidän ei tässä tapauksessa tarvitse tehdä mitään. Tää se sieltä takaisin. Noin. Näin. Ja sitten ruvetaan leikkaan siitä. Tää on varmaan aika helppo leikattava tämä. Veikkaisi. Nyt kamera se ei. Paremmin. Katsotaan. Paremmin. Nyt kamera se ei. Ja vähän. Noin, siinä on vähän tyhjää. Otetaan tyhjä pois, otetaan tosta kiinni. Raahataan se tonne, kun mä tuun sinne kuvaan. Näkyy varjo tuolla, niin tää on siitä silloin, kun se varjo lähtee tulee sinne. Noin. Ja tosta toisen hännästä kans vähän pois. Noin. Sitten siirretään se tuohon noin ja sitten siitä pyörii. Ja näin. Vähän helpottuu huomattavasti, kun tässä on joku, joka kuvaa. Näin. Ja nyt tämän valon voi kääntää myös vielä tänne. Noin. Tällain sitä tehdään. Ja sitten kun puhuin siitä ristikuvasta, taas se tonne se, otetaan se aikajana tohon. Ja kun ihanteellista olisi, että kuva vaihtuu aina niin kuin naps. Toki voi johonkin käyttää jotain hienoja juttuja, taikka sitä ristikuvaa. Mutta kun sehän ei ole aina mahdollinen, niin ristikuva tehdään tässäkin ohjelmassa näin, että mä pistän sinne nyt vaikka 0,5 sekuntia on toi 0,05. Se on noin nopea, mutta pistetään sinne nyt vaikka sekunti. Sekuntista puhuin. No ei nyt ihan niin pitkä. Pistetään tommonen ja katsotaan. Otetaan vielä isompi. Pistetään se sekunti. Siinä on nyt sekunnin ristikuva. Nyt kamera se ei, ja vähän helppo. Näitä voi käyttää, kun mutta joku, joka kuka mitenkin haluaa yleinen käytäntö ja tyyli ja tykätään, että se on näin. Ja vähän helpottuu huomattavasti. Tällain näitä leikotaan. Ja sitten kun tämä projekti on valmis, niin sitten tarkistetaan, että siellä on kaikki edelleen kunnossa, äänet on niin kuin pitää, sitten ajetaan tämä tuonne alkuun ja lähdetään sieltä kattoon se, katsotaan se koko pätkä ja kuunnellaan. Ja toi oli äänen synkkaus, eli nyt kun meillä on kaksi kameraa, tulee sieltäkin kuva ja ääni, niin toi naps, niin se löytyy tuolta sellaisena piikkinä tuolta äänistä, niin mä pystyn sillä synkkaan sen, että jutut ja suu heiluu samaan aikaan ja menee oikeassa synkassa. Niin sillain se menee, tämä homma. Eli tämä oli, niin kuin sanoin, niin tämä oli hyvin lyhyt pätkä. Eli siinä, oliko kauanko siinä nyt meni tuossa, kun avattiin kaasari. Ja itse kuvapätkä on, no tämä pätkä nyt, mitä tässä on, niin tämä on 13 minuuttia. Tämä setti. Situation. Tuolta se nähdään. 13 minuuttia, 7 sekuntia ja 21 sadasosaa. Ja nyt se pitäisi sitten tehdä yhdeksi pätkäksi. No, toki mä voin näyttää nyt tähän vielä, kun te ette nyt näe kaikkea, niin kuinka tähän lisätään nyt, vaikka jos mulla on 5 kuvaraitaa ja ääniä, niin ne vaan lisäillään tänne. Tonne voi laittaa niitä valmiiksi, mutta mä voin raahata tämän täältä näin, niin se tekee mulle siihen valmiiksi kuva- ja ääniraidan seuraavan. Ja tässä ohjelmaversiossa niin aina toi päällimmäinen kuva näkyy. Se peittää aina ton alemman. Eli mä pistän tosta pyöriin sen, niin se tulee tuohon päälle toi kuva. Ja näin. Näin. Niin pistetään stopille ja
tarvii noin tehdä välillä. Ja sitten vedetään tuosta ääne pois, tuosta ääniraidasta kokonaan. Niin sitten se lähtee siitä pyöriin ja kuva näkyy, mutta ääniä ei ole. Tämän ääniraita kuuluu siellä nyt koko ajan. Ne vaan tulee. Välillä päivänä. Tiedätte niin kuin yhdelle sottoi noin. Noin. Vielä enemmän valoa. Tällain näitä tehdään. Tällä on hyöty, että ihon tulee tällä vähän olla. Noin. Ja sitten, kun tämä on tarpeeksi sekavasti selostettu tämä homma, siis tähän liittyy siis vaikka ja mitä, ja jos haluaa tekstejä sinne, niitä sitten laitellaan sinne niitä kuvatekstejä. Täältä löytyy kaikki. Ja on tehosteita ja on kaiken näköistä. Minä hyvin vähän käytän mitään kikkailuja. Ei oikein niin kuin kiinnosta. Joskus tekee mieli joo vähän laittaa johonkin jotain ja jotain yksinkertaista, mutta siihen menee ihan tuhottomasti aikaa, kun näiden ruvetaan oikein leipomalla leipoon. Sitten, nyt kun mä oon tässä vaiheessa, mulla on se juttu tossa nyt tehtynä. Se oli se, mitä tuo kuvattiin nyt se pätkä. Ja se on tarkistettu, katsottu, että kaikki on hyvin ja ääne kuuluu, niin kuin olen maininnut 100 kertaa, että äänet on tärkeämpi kuin oikeasti kuin toi kuva. Ja no lähikuvat, niitä mäkin saisin viljellä enemmän, ottaa tarkempia lähikuvia ja enemmän. Mutta kun ei aina vaan intoa riitä. Minä värjään tämän näin. Sen voi tehdä tuota niin. Mutta minä teen sen aina näin. Sitten mä menen file ja render as. Eli nyt siitä renderöidään, ja tänne on asetukset määrätty valmiiksi. Tehdään 24 kuvaa. Sitten kun saadaan potkua koneeseen, niin voidaan vähän parantaa, pistää freimiä lisää. Eli pistetään sinne sitä 50, sitä tollakin pystyy tekemään. Tiedän, onko se tarpeen, mutta joo. Sitten tämä nimetään. Tänne pistetään, että koe. Noin. Ja sitten mä painan tosta, niin se lähtee nyt tekemään sitä. Tällä vauhdilla se nyt renderöi tämmöistä, missä ei oikeastaan paljon yhtään mitään. Mitä enemmän siellä on tavaraa, sitä kauemmin tämä homma kestää. Ja kun freimien määrää sinne 50 nostaa, niin se hidastuu taas. Näin tämä prosessi etenee. Ja nyt kun tämä on tästä nyt sitten tekehtynyt meille tämä pätkä, niin tämän jälkeen minä menen sitten YouTube-kanavalleni. Eli olen kirjautuneena YouTubeen ja sitten minä painan sieltä nappia, että lataa, vai luokko siinä lukee, en minä muista enää. Pitäisi muistaa kai näillä metreillä jo kilometreillä. Ja sitten se ajetaan sinne YouTuben serverille, ja sitten siellä täytetään aina semmoiset tavallaan lomakkeet, mihinkä kirjoitellaan ne, mitä siinä jutussa on, ja onko se tehty kellekään, ja onko ikärajoituksia, ja onko se kaupallinen, ja sitä sun tätä sinne sijaan. Ja sopiiko se mainontaan, ja sitten lähetellään raporttia, ja sitten ne vastaa, no tavallaan vastaa ja vastaa, mutta sitten hyväksytään, ja joskus tulee niitä puukeja, kun siellä tekoäly tarkistaa sen, että tota niin, minäkin kerran tein yhden jutun, missä oli mainitsin jonkun jenkkiläisten saaren, jossain jonkun, en muista mikä se oli se juttu, jotain tavaraa osa, joku oli tullut jostain. Mä mainitsin jonkun paikan nimen Jenkeissä, siis ei Yhdysvaltain mantereella, vaan siis joku saari, mistä se nyt oli tullut. Niin se meni panniin se, mä jouduin pyytämään, että ne Suomessa sitten tarkastavat sen uudestaan. Niin jotain tämmöisiä on käynyt, taikka käytän jotain semmoista sanaa, mikä viittaa johonkin heidän mielestään, niin se tekoäly blokkaa sen ja sitten se joutuu pyytämään uudelleen tarkistuksen, että sen saa julkaista. Tässä nyt menee ton mukaan 10 minuuttia. 18 rossaa on nyt renderöity, 2,5 minuuttia kohta mennyt. Että se on melkein se menee siinä reaaliajassa, jaksaa tämmöisen tehdä toi kone. Ei ihan, mutta melkein. Näin. Tämmöistä tämä on. Ja nyt se on sitten siellä latautunut sinne
YouTuben kanavalle, niin sieltä se sitten julkaistaan tai ajastetaan tai pistetään vaan jäsenille. Siellä on vaihtoehdot ja. Tällain tämä homma toimii. Että tässä yleensä menee, jos mulla on semmoisia pätkiä, että siellä on paljon klippejä, niin tässä menee ihan tuhottoman kauan aikaa tässä, kun hieroo näitä. Voishan ne sinne pistää vaan. Mutta kun ei mulla ainakaan luonto ei anna periksi, valitettavasti. Tällain tämä hoituu. Meillä jää tästä nyt vielä pätkä sitten pois, mutta en minä sitä rupea nyt enempää renderöimään. Se saa nyt olla. Tämmönen on tämä juttu. Näin näitä tehdään. Enkä minä valita, enkä narise, vaan halusin vaan, että tiedätte ja näette, kuinka minä näitä teen. Ja näin niitä aika moni tekee. Tyyli on vapaa, mutta pakollinen. Se on. Tältä erää tässä. Minä menen ruuvaan ja rustaan. Katsotaan, mitä teille seuraavaksi tulee. Lyökää peukkua ja tilaakaa kanavaa ja kertokaa ja jakakaa, että saadaan näkyvyyttä lisää. Kiitos ja moi.